Se on Record Kai täällä. Tänään pelaisin Clash Royalea. Tää on eka kerta kun mä pelaan Clash Royalea. On Supercellin peli. Oon pelannut. Tässä on kaikki tällaiset mitä mä oon saanut. Eikä aloiteta. Otetaan vaikka tää jätti. Jousia. Joo, tää on Clash Royalea. Seuraavaksi videoksi tulee Brawl Stars video, joku random semmonen miten se on? Pelitila, joku random pelitila. Niin mä laitoin mun WhatsApp-kanavalla sellaisen kysymyksen, että minkä pelitila mä laittaisin. Hetkonen. Sanoinko mä, että mulla on WhatsApp-kanava? Joo, mulla on WhatsApp-kanava. Se löytyy nimellä Record Kai _YT. Käykää seuraa mua WhatsAppissa. WhatsAppissa mulla on 14 seuraajaa jo WhatsAppissa, joten käykää ihmeessä seuraamaan mua WhatsAppissa. Se on Record Kai täällä, se on ensi kertaan. Moro!